Tervehdys taas. Kesä lähestyy ja pelit on täydessä käynnissä. Lapsilla pitää olla parhaat valmentajat. Tätä hokemaa on kuultu varmaan ainakin 20 vuotta kaikissa lajeissa. Kysymyshän on ihan keskeinen oppimisen, huippu-urheilun sekä liikunnan ilo ja riemun kannalta. Mutta missä mennään asiassa? Positiivista on se, että edelleen asiasta puhutaan, niin kuin minäkin tässä. Ja jo hyviä esimerkkejäkin löytyy ympäriltä. Negatiivista on se, että kehitys on ollut vähän turha hidasta. Edelleen sattumalla on liian suuri osuus. Lisäksi parhaat valmentajat ymmärretään usein väärin. Se paras lastenvalmentaja ei välttämättä ole aina se aikuisissa parhaiten menestynyt valmentaja. Jos me laitettaisiin Jose Mourinho tai Diego Simeone pienten lasten valmentajaksi, niin voisiko lopputulos olla jopa katastrofi? Tästä on hyvä ottaa mallia koulumaailmasta nyt kun kevätjuhlatkin lähestyy. Meillä on yksi maailman parhaista koulujärjestelmistä, jonka perusta on siinä, että meillä on eri ikävaiheisiin koulutetut huippuammattilaiset, eli opettajat. Päiväkoti, alakoulu, yläkoulu, toinen aste, jatko-opinnot. Jokaisella osaajalla on oma roolinsa ja heitä myös arvostetaan. Liikunnassa ja urheilussa mennään päin männikköä usein siinä, että valmentajan urapolkua mitataan sillä, että on aina askel eteenpäin, kun pääsee vanhempaa ikäluokkaa tai aikuisiin. Silmissä saattaa siintää jo lastenvalmentajalla Veikkausliiga tai Mestareiden liiga. Koulumaailmassa asia ei ole näin. Ei lastentarhanopettaja tavoittele urallaan pääsyä alakoulun ja yläkoulun kautta lukionopettajaksi, vaan hoitaa oman hommansa. Totta kai liikunnan ja urheilun valmentajakoulutusjärjestelmällä on tässä myös iso rooli ja tätä kehitystä pitää tukea myös urheilussa. Onneksi meillä on seuramaailmassa jo hyviä positiivisia esimerkkejä siitä, että ammattilaiset tai ammattimaiset vapaaehtoiset käynnistää toiminnan, kouluttaa muita ihmisiä ympärillään ja ottaa vastaan ne tuhannet ja tuhannet innokkaat lapset, jotka on valmiita rakastumaan lajiin, valmiita rakastumaan liikuntaan ja urheiluun. Mutta sattumalla on edelleen liian suuri merkitys. Lisäksi suurimmat panokset laitetaan liian usein nuoria ja aikuisia, jolloin on mahdollista enää vain paikata, ei korjata. Näillä ajatuksilla oikein hyvää kesää kaikille!